No niin, taidemuseon puolesta oikein lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan tätä tuota meidän keskiviikkoillan ensimmäistä luentoa tänä syksynä tai kesänä. Kesähän tässä nyt vielä vietetään. Porin taidemuseon kesänäyttelyssä meillä on ollut keskiössä ihmisissä hyvin ristiriitaisia tunteita herättävä lintu eli merimetso. Varmasti olette käyneetkin katsomassa tuota näyttelyä. Kyseessä on siis sellainen lintu, joka ei ole kovinkaan tervetullut ihmisten reviireille. Ja tästä avautuukin aika mielenkiintoisia kysymyksiä, jotka liittyvät ihmisen ja eläimen väliseen suhteeseen vähän laajemminkin. Ja siksi onkin todella iso, iso, ilo saada tänään vieraaksi filosofian tohtori Elisa Aaltola, joka tunnetaan erityisesti eläin- ja ympäristökysymyksiin sekä moraalipsykologian perehtyneenä filosofina. Ja hän käynnistää nyt tänään tämän taide, ihminen ja eläin, nimisen puheohjelman täällä taidemuseossa. Ja tämä siis linkittyy tuohon korussiin siis näyttelyyn, joka on esillä tuolla meillä alakerrassa. Ja tämä puheohjelma päättyy 14.9., jolloin järjestetään tämmöinen sana merimetsoille keskustelutilaisuus, jossa siitä pureudutaan erityisesti merimetsoon liittyviin kysymyksiin. Et tänään varmaan vähän laajemmin kuitenkin käsitellään tätä aihetta. Eli oikein lämpimästi tervetuloa Elisa ja kaikki te, jotka olette tulleet paikan päälle ja sitten siellä kotona vielä tätä luentoa seuraaville. Ja ihan pieni mainos, että meillä on vielä muutama kappale myynnissä meidän kirjakaupassa Elina Aaltolan Esseitä eläimistä-julkaisu. Jos haluatte hankkia itselle, niin varmasti saa Nimmarinkin pyytää, pyytää jos haluatte. Mutta oikein hyvää luento Hetkiä teille kaikille ja vielä kerran tervetuloa Porin taidemuseoon. Kiitos, kiitos paljon ja on todella hienoa olla täällä ja on mukavaa, että te järjestätte tämmöisen eläinteemaisen keskustelusarjan ja, että tätä aihetta käsitellään myös sitten näyttelyssä. Ja, ja, mä tulin tänne viime tingassa, koska mä juuri tulen eläinsuojelukeskus Kuurasta, missä mä vietin aikaa sikojen kanssa. Mä olen juuri telminyt sikojen kanssa ja mä oon siinä mielessä vähän niin kuin, toisma, toisessa maailmassa, koska niissä sijoissa oli ihan valtavasti riemua. He ovat, he ovat tätä, eläimiä, jotka on ää, syystä tai toisesta pelastuneet lihateollisuudesta ja, ja he viettävät sitten koko elämänsä täällä. Kuura-nimisessä paikassa, mikä on Eurassa, ja, ja tota, ajattelin, että tänne tullessa siellä voisi poiketa, mutta siinähän sitten tietysti kävi niin, että siellä kului vähän enemmänkin aikaa, koska he olivat todella valloittavia persoonia, täytyy sanoa. Mä olen äh, tosiaan Elisa Aaltola ja mä olen etiikan dosentti ja eläinetiikasta väitellyt aikoinaan ja aiheesta paljon kirjoittanut ja eläinfilosofisiin kysymyksiin monelta eri näkökantilta ää, erikoistunut tutkija Turun yliopistosta. Ja mä ajattelin, että mä tässä luennon aikana keskittyisin siihen, että mikä ylipäätänsä on johtanut siihen, että eläimiä usein ylen katsotaan. Miksi me sivuutetaan niin helposti kulttuurissa eläimet ja, ja mikä se tausta on. Ja samalla mä tuun puhumaan siitä, että hetkinen, miten ne ihmiset, mitäs me ollaan. Mä toivon, että tämä kuuluu kaikille. Ää, mä oon tietoinen, että on mikrofoni tässä striimausta varten, mutta kuuluuko tämä myös teille kaikille hyvin? Okei, no hienoa. On todella kiinnostavaa, miten usein ihminen määritetään länsimaisessa perinteessä eläimen vastakohdaksi. Siis valtavan, oikeastaan hämmästyttävän usein erilaiset ihmisen määrittelymuodot alkaa siitä, miten ihminen eroaa eläimistä. Ja tämä on mun mielestä ollut silmiinpistävää jo pitkään. Välillä kuuntelin mitä tahansa radio-ohjelmaa tai luki mitä tahansa tieteellistä artikkelia, niin jostain syystä siellä nousee esille se, että Kaikista eläinlajeista vain ihminen osaa jotakin, vain ihmisellä on kieli tai vain ihminen ää, on poliittinen eläin tai mitä ikinä. Ja samalla, vaikka siinä saatetaan taustalla implisiittisesti edes jollain tasolla huomata, että me ollaan eläimiä, niin vedetään jopa ehdotonta rajaa siihen eläinkuntaan. Eli tässä on semmoinen paradoksi läsnä. Yhtäältä tiedostetaan, että me ollaan eläimiä, mutta toisaalta korostetaan erontekoja ja tämä on hämmentävää. Yksi väite on ollut se, että tällainen eronteon etsintä on jopa obsessiivinen osa länsimaisia tieteitä ja länsimaista filosofiaa ja itse asiassa se lista klassikkofilosofeista, jotka on etsineet sitä erottavaa tekijää, on hyvinkin pitkä ja sama pätee vaikkapa luonnontieteissä. 1900-luvulla todella pitkään korostettiin sitä, että ihminen on ainut, joka käyttää työkaluja tai ehkä ihminen on sittenkin ainut, jolla on se kieli tai ehkä ihminen on ainut, jolla on itsetietoisuus. Niitä erilaisia määreitä, jotka erottaisi ihmisen kaikista muista elämistä, on pitkä liuta. Ja yksi kerrallaan on osoittautunut, että ne määreet eivät olekaan erottava tekijä. Että aina Kiusallista kyllä löytyykin joku eläin, joka käyttää työkaluja tai käsitteellisyyttä, kommunikaatioita. Siinä mielessä kielellisyyttä löytyy myös eläinkunnasta muutoinkin kuin ihmisestä. Tai että kappas vaan harakka läpäisee itsetietoisuuden testin, tai delfiini, tai norsu, tai ihan, ihan meille läheinen sika. Eli mitä erilaisimmat eläimet läpäisevät niitä ehtoja, mitä on pidetty. Ää, ihmisyyden merkkinä. Ja tämä on kiusallista meille. No samalla kun on korostettu ihmisen vastakkaisuutta muille eläimille, on korostettu sitä, että kulttuuri olisi luonnolle vastakkaista. Ja tämä on itse asiassa kiinnostava kysymys taiteen kannalta, koska onko taide jotain, mikä erottaisi ihmisen kaikista muista eläimistä, vai onko taidetta myös luonnossa? kun pallokala tekee huikean symmetrisiä kuvioita. Mä en tiedä, oletteko te nähneet ikinä videota tai, tai, tätä kuvia pallokaloista, jotka kosio mielessä tekevät hiekkaa aivan upeita kuvioita, jotka muistuttaa sen sellaisia hyvin harkiten ja taiten tehtyjä kuvioita. Ne pitävät näitä kuvioita symmetrisesti, todellakin huikeita kuvioita yllä hyvin tarkasti. Ää, Voidaanko sanoa, että tämä pallokala ei silloin tee taidetta? Mistä se johtuisi, että pallokala ei tee taidetta? Tai kun lintu satakieli vaikkapa kokeilee erilaisia äänialoja, tai kun valas laulaa eri tavoin sitten kommunikoiden muille valaille, eikö kyseessä voisi olla taide? Perinteisesti on ajateltu, että ei, vain ihminen kuuluu kulttuuriin ja sitten taite, taiteet on yksistään ihmisen omaisuutta, mutta tätä voi myös kyseenalaistaa. Mä tuun kohta siihen kyseenalaistamiseen. Mutta keskeistä tässä on nyt se, että tällainen dualistinen ihmiskuva, joka jakaa todellisuuden kahteen, on ihmiset ja sitten on kaikki muut eläimet, on ollut hyvin yleinen länsimaisen ajattelun historiassa. Monia nimi on ottanut osaa tähän dualismiin, mutta ehkä kaikkein yleisimmin se palautetaan René Descartesin ajatteluun. Ja René Descartes oli uuden ajan ensimmäisiä filosofia, joka vaikutti 1600-luvulla ja hän väitti, että ainoastaan ihminen on subjekti, kaikki muut eläimet ovat objekteja, joilla ei ole mieltä. Ja ne ovat jopa mekaanisia, konemaisia olentoja, vain ihminen on mielellinen yksilö. Ja tällainen dualismi tosiaan on yleistä ja se on valitettavaa, ää, miten usein sitä edelleen näkee kulttuurissa kun on tutkittu sitä, että mistä tällainen dualismi oikeastaan tulee, on yksi selitys ollut se, että uskonnollinen tausta on vaikuttanut dualistisen ihmiskäsityksen ja eläinkäsityksen syntyyn. Tämä ei tarkoita sitä, että uskonnossa sinällänsä olisi jotain vikaa, vaan ainoastaan sitä, että tietynlainen tulkinta raamatusta tai No sekä vanhasta että uudesta testamentista on johtanut siihen, että me lännessä korostetaan dualistista ihmiskäsitystä. Ja tämä kumpuaa jo siitä, että ensimmäisessä Mooseksen kirjassa ehdotetaan, että ihminen on Jumalan kuva. Ja samalla implikaatio on se, että luonto ja eläimet ovat materiaa, kun taas ihminen ja kulttuuri edustavat henkisyyttä. Eli jos ihminen on Jumalan kuva, niin hän on myös henkinen olento, joka on lopulta tuolla immateriaalisessa todellisuudessa varsinaisen ominaisluonteensa saava. Eli meillä on sielu, joka on immateriaalinen ja se heijastaa sitä Jumalaa. Mutta eläimet ja luonto ovat puhdasta materiaa. Ja tästä syystä sitten on edelleen sellaisia myös ehkä hiukan koomisia käytänteitä, kuten se, että eläimiä ei saa viedä kirkkoon. Mä olin itse kiusallisessa tilanteessa tuossa kesällä, kun veljeni ää, poikaa ristittiin Helsingin tuomiokirkossa ja äiti saapui hyvin myöhässä paikalle isäni kanssa ja, ja, ja tuota, he, he ovat varsin iäkkäitä ja olivat tulleet Keski-Suomesta asti. Ja kaikessa hätäkässä jostain syystä semmoinen pieni terrierikoira oli päätynyt sitten mukaan. Ja äiti ei ollut ehkä sitten tiedostanut sitä, että tosiaan on niin, että kirkkoon niitä koireja ei saa tuoda. Ja siitä syntyi sitten hetkeksi kaos, mitä tehdä suntio. Mietti, että ei kyllä se ei sovi, ei edes eteisen saa koira tulla, tämä on kirkko. Nyt ollaan pyhällä alueella. Ja lopulta sitten joku kirkon työntekijä tuli pitämään tätä koiraa hihnassa kiinni siellä ulkoon, eli asia järjestyi. Mutta se herätti mut miettimään sitten, että toden totta edelleen nykypäivänä me ajatellaan, että on se immateriaalinen todellisuus, mitä kirkko edustaa, mihin eläimet eivät kuulu. Ja se palautuu siihen kartteesiolaisen Descartesin kartin perinteeseen, mutta tosiaan jo tähän teologiseen ajatteluun, kristilliseen, kristillisjuutalaiseen ajatteluun, totta kai. Ensimmäisen Mooseksen kirjaan. Ja se myös sitten tuottaa erontekoa ihmisten ja muiden eläinten välillä. Tämmöiset tutkijat kuin John Passmore ja Lynn White ovat ää, ää, tutkineet tätä, tarkastelleet tätä ää, kristillisen perinteen vaikutusta luontokäsityksiin, ja tulleet siihen tulokseen, että juutalaiskristillinen perinne perin on yhdistynyt moniin klassisiin filosofian näkemyksiin ihmisen ja eläimen eronteosta. Ja yhdessä ne on tuottaneet sitten sen oletuksen siitä, että vain ihminen on rationaalinen ja vapaa, eli autonominen olento. Mikä sitten toistuu vaikka sellaisen klassikkoajattelijan kuin Immanuel Kantin filosofiassa myöhemmin. Eli se, että me niin paljon korostetaan ihmisen rationaalisuutta, vapautta, henkisyyttä, kulttuurisuutta, eli immateriaalisia asioita ihmisessä. Osittain palautuu tähän perinteeseen, jossa on sekä uskonnollisia että filosofisia vaikutteita. Ja tämä todella sitten tuottaa hyvinkin vahvaa vastakkainasettelua ihmisten ja muiden eläinten välillä. Tämä vastakkainasettelu on yhdistynyt valitettavasti myös moraaliseen erontekoon. Eli se ei tapahdu ainoastaan kuvailevalla tasolla, niin että me sanottaisiin, että ihminen on henkinen ja eläin on ainoastaan materiaalinen, vaan siellä on myös tämmöinen arvottava ulottuvuus mukana. Eli me samalla sanotaan, että vain ihmisellä on arvoa, itseisarvoa, arvoa sinällään, kun taas eläimet ovat puhtaan välinearvoista resurssia. Ja aika yleinen ajatus tai oletus onkin ollut, että ihminen on kehittynyt ja itseisarvoinen olento, kun taas ei-inhimillinen todellisuus on primitiivistä, siis alkukantaista, kehittymätöntä, puhtaa materiaalista ja sitä kautta välinearvoista. Usein vaikkapa eläinten kohdalla kuulee korostettavan sitä, että eläimet seuraavat vain viettäjään, jotka tulevat biologiasta ja ovat jollain tapaa sokeita. Että eläin ei edes tiedostaisi, mitä eläin kokee tietyssä hetkessä. Että se olisi todella semmoinen koneen kaltainen, biologisen koneen kaltainen olento. Ja sitä kautta täysin välinearvoinen ja sama pätee muun luonnon kohdalla. Ja ongelmana tässä on toislajisten olentojen eli toista lajia edustavien olentojen kuin ihmisen kompleksisuuden, siis monitahoisuuden ja itseisarvon kadottaminen. Me unohdetaan se, että eläimetkin ovat valtavan monimutkaisia olentoja. Siellä on totta kai paljon viettejä, mutta niin on ihmisessäkin. Me ollaan myös niitä biologisia organismeja, joissa vaikuttaa kaikenlaiset laji, ää, lajikohtaiset tarpeet ja taipumukset. Mutta eläimissä on tämän ohella myös paljon kykyjä jotka kadotetaan ja unohdetaan silloin, kun korostetaan vain tätä materiaalista puolta. Ja sitä kautta myös eläinten itseisarvo katoaa kuvasta. Tässä kohtaa Carolyn Merchant-niminen ajattelija kulttuuriteoreetikko on käyttänyt termiä luonnonkuolema ja Pilme Kipen puolestaan ympäristöajattelija on käyttänyt käsitettä luonnon loppu. Ja he ovat viitanneet näillä termeillä, aika jykevillä termeillä siihen, että silloin kun me ei enää nähdä, miten monitahoista, todella kompleksia ei-inhimillinen todellisuus on, me ei enää ymmärretä sitä. Se katoaa, se todella katoaa, se kuolee meille. Eli sillä hetkellä, kun me ei tunnisteta vaikkapa ekologista moninaisuutta, sitä, että luonto on täynnä mitä merkillisimpiä asioita. Todella monimutkaisia syy-seuraussuhteita. Äärimmäisen monitahoista verkostoituneisuutta. Kun me kadotetaan se, että eläimet on todella kyvykkäitä, kompleksisia olentoja. Me ei enää havaita niitä. Ja samalla kun me ei havaita niitä, me ei enää arvoteta niitä. Me ei enää nähdä siellä itseisarvoa. Mä ajatellaan, että ah, tympeitä eläimiä, tympeä luontoa ei kiinnosta. Minä menen pelaamaan jotain candy crushia tai katson TV:tä. Onpa tylsää, pulu, ei kiinnosta. Ja silloin kun me tehdään näin, luonto kuolee käsitetasolla. Eläimet kuolevat käsitetasolla meille. Merkitystasolla ne katoavat. Ja tämä käsitteellinen kuolema tapahtuu ennen sitä materiaalista kuolemaa ja johtaa siihen. Ja sen takia mä haluaisin kiinnittää tähän huomiota. Mä suuresti kannatan tätä ajatusta, että merkitystasolla luonnon kuolema tai luonnon loppu tai eläinkunnan kuolema, eläinten loppu johtaa siihen, että se tapahtuu myös, tämä kuolema ja loppu tapahtuu myös materiaalisella tasolla. Meidän metsät palavat globaalisti. Meidän lajit kuolevat. Ne ovat tuhoutumassa konkreettisesti, materiaalisesti. Ja se on osittain seurausta juuri siitä, että me ollaan erotettu ihminen kaikesta muusta todellisuudesta ja nähty itseisarvoa vain ihmisessä. Tämä dualistinen käsitys, vastakkainasetteleva käsitys ihmisestä ja muista eläimistä on myös johtanut luonnon ja eläinkunnan todella rajuun hyötykäyttöön. Ja juuri se johtaa siihen materiaaliseen kuolemaan. Tämän hyötykäytön seuraukset on varsin tuhoisia, eli meillä on eläinteollisuus, joka kohtelee eläimiä tavalla, mikä ei tee oikeutta niiden edes kaikkein perustavanlaatuisimmille keskeisille käyttäytymistarpeille ja lajiominaisille kyvyille. Tässä on sikoja ahtaassa karsinassa. Myös Suomen eläinsuojelulaki mahdollistaa sen, että sikoja pidetään todella ahtaasti satakiloiselle sijalle. Varataan tilaa 0,65 neliömetriä, mikä on hirveän vähän. Laittakaa satakiloinen mies 0,65 neliömetrin alalle koko elämäkseen. Emakoita saa pitää porsitushäkeissä, missä ne eivät pääse edes kääntymään. Kastrointi, porsaiden kastrointi ilman kivun lievitystä on hyvin yleistä. Se todellisuus, missä eläimet elävät eläinteollisuudessa, on jotain sellaista, mitä on jopa sietämätöntä ajatella. Ja nyt kun mä juuri olin tuolla sikojen seurassa, niin se on hämmästyttävä se kontrasti hyvin älykkään ja utelian ja leikkisen ja riemukkaan olennon ja tuon todellisuuden välillä. Niitä sikoja oltiin juuri silloin ottamassa sisälle ruokintaa varten ja ne juoksi sieltä aivan armotonta vauhtia kohti. Ne näki, että nyt on omenoita tarjolla ja siinä oli kyllä melkoista vauhtia ja, ja tota, vipellystä. Ensin tuli porsaat, jotka oli pienempiä kaksi porsasta ja sitten isoa, valtavaa sikaa. Ja ne on kaikki siis niin sanottuja lihasikoja. Ja he välittömästi halusivat tietää, että haa, joku uusi ihminen, kukas tässä on, ja mun sormus koetettiin ottaa väkisin sormesta ja, ja mua kärsällä maisteltiin ja haisteltiin joka puolelta että kukas, kukas tyyppi tämä on, mikä sapina tänne on saapunut. Ja se uteliaisuus, se älyllisyys, he osaavat avata portteja, he osaavat avata ovia. Ihmiset, jotka, jotka näitä sikoja hoitaa, sanoo, että näähän on vähintään yhtä älykkäitä kuin koirat, mutta oikeastaan paljon älykkäämpiä kuin monet koirat, mitä he tuntee. Ja tutkimus kertoo, että sieltä on valtavan älykkäitä. Sieltä löytyy hyvin äh, tehokasta oppimista, muistamista, hyvin kompleksia kommunikaatiota tietoisuutta, tunteiden muodostusta, luultavasti myös käsitys itsestä sekä persoonallisuus. Kukin sika on omalaisensa persoona. Ja se näkyy myös tuolla paikassa, missä mä juuri olin. Niin on käsittämätöntä ajatella, että semmoisia olentoja, niin kyvykkäitä olentoja pidetään eläinteollisuudessa ahtaissa monotonisissa tiloissa, missä ne ei luultavasti koskaan näe auringonvaloa. Tai koskaan saimonsa hoivaa. Tai koskaan voi hoivata jälkikasvua. Tai koskaan voi valita sitä, keiden ää, lähellä he haluaa olla. Koskaan voi käyttää uteliaisuutta tai sitä älyllisyyttä. Ympäröivä todellisuus on vain monotoninen. Sehän on... No Ehkä ei pitäisi käyttää liian kovia sanoja, mutta ajatelut, että jos olisi helvettimaan päällä, niin se on eläinteollisuus. Ja tästä on paljon tutkimusta. Siitä on jo paljon tutkimusta, miten paljon eläimet kokevat stressiä, fyysistä kipua, psyykkistä turhautumista eläinteollisuudessa. Mutta silti lihankulutus globaalisti vain kasvaa. Ja se johtaa osittain, ja tämä meidän asenteemme luontoeläimiä kohtaan johtaa osittain myös lajikatoon, eli siihen, että nyt eletään kuudettamassa sukupuuttoaaltoa. Me halutaan ajatella, että aina tapahtuu jotain hyvääkin, ja nyt puhuttiin vaikka naalien takaisin tuomisesta Suomeen, siitä, että viimein syntyi taas naalipentue Lapissa mutta se on todella pientä verrattuna siihen, että suuri osa suomalaisistakin lajeista on niin sanotulla punaisella listalla. Eläinpopulaatiot ovat pienentyneet, eläinmäärät ovat laskeneet. Varpusesta, joka oli aiemmin hyvin runsaslukuinen lintu, on tulossa uhanalainen. Nyt tapahtuu todella suuria muutoksia ja Globaalilla tasolla iso määrä lajeja on katoamassa, kuolemassa tai jo kuollut pysyvästi pois. Ympäristötuho näkyy vaikkapa merten köyhtymisenä ja ilmastokriisi näkyy meidän kaikkien arjessa kohta yhä enemmän. Ihan tieteellisesti todettuna. Eli tässä ei ole enää mitään spekulaation varaa. Tämä on kaikki varmennettua, tunnistettua, todettua, tutkittua. Ja tässä kaikessa mä korostaisin sitä, että toislaisten eläinten kärsimys on mittavaa ihmisten tekojen vuoksi. Ja se ulottuu myös niihin luonnonvaraisiin eläimiin. Kun metsät palavat, usein uutisoidaan siitä, miten ihmiset joutuivat lähtemään ja ihmisiä evakuoitiin ja kuinka monta taloa paloi. Saatetaan sanoa vaikkapa, että vain yksi kuollut jossain metsäpalossa. Siinä kohtaa voisi muistuttaa, että siellä on kuollut satoja, tuhans, satoja tai tuhansia tai kymmeniä tuhansia, tai kun puhuttiin Australian metsäpaloista, miljoonia eläimiä. Näissä elä, metsäpaloissa siis tuhoutuu paljon sekä eläinelämää että eläinten elinalueita, mikä johtaa siihen, että Yhä vaan ne populaatiot laskee ja eläinten ahdinko lisääntyy ja kasvaa. Eli dualistisen ihmiskäsityksen seuraukset on todellakin konkreettisia. Se luonnon kuolema, luonnon loppu on hyvin materiaalista. No dualismi on kuitenkin virhe. Niin kuin varmasti monet teistä tietävät, se on tosiasiallisesti virhe tai virheellinen arvio, koska ihminen on yksi eläimistä, joka jakaa muiden eläinten kanssa valtavasti erilaisia kykyjä. Tässä on meidän esivanhempamme Lucy, joka on, on ihmisen homosapiensia edeltävä olento ja henkilö, jossa näkyy hyvin selvästi se, että eläimistä tässä tullaan eläinkuntaa, me olemme edelleen. Me olemme eläimiä, siitä ei pääse mihinkään. Ja dualismi on myös filosofisesti ongelmallista, koska siellä taustalla vaikuttaa maailmankuva, ideologia ja arvot, ei niinkään realismi. Eli kun Descartes kuvasi eläimet ihmisen vastakohdaksi, ei hän ollut realistinen, ei hän miettinyt, että haa, minäpä haluan ymmärtää paremmin, mitä eläimet ovat tai ihmiset ovat. Vaan häntä ohjasi tietty maailmankuva, ja moraalikoodisto ja tietty ideologia, joista päällimmäisenä oli esimerkiksi se, että hän halusi tehdä eläinkokeita, mitkä tuohon aikaan tarkoittivat sitä, että eläimiä naulattiin jaloistaan pöytään ja niitä avattiin. Vaikkapa sisäelimiä saatettiin nostaa yksitellen pois, ja koska ei ollut nukutusaineita, ei ollut puudutusaineita. Nämä eläimet tuli täysin tietoisessa tilassa. Ne oli usein koiria tai kissoja ja ne huusivat hirveästi, totta kai, koska se tuska oli valtava. Ja te kart ratkaisi tämän ongelman siten, että hän päätti, että eivät ne oikeasti tunne mitään. Ne vain huutavat, mutta se on mekaanista. Ja tästä hän löysi moraalisen oikeutuksen mielestään sille, että tätä niin sanottua vivisektiota eli elävältä avaamista saattoi edelleen tehdä. Ja mä väitän, että sama logiikka koskee yleisellä tasolla tätä kaksin jaottelevaa, kahtia jaottelevaa todellisuuskäsitystä, ihmiskäsitystä. Jo Mooseksen kirjassa se näkyy. Samalla kun siellä kuvataan, että ihminen on, tai sanotaan, että ihminen on Jumalan kuva, niin todetaan, että ihmisellä on oikeus käyttää maan ja meren eläimiä haluamallaan tavalla. Että ne on jopa luotu ihmistä varten. Eli hyötykäyttö on välittömässä yhteydessä sen kanssa, että ihminen kuvataan Jumalan kuvaksi. Ja tämä Jumalan kuvana oleminen totta kai hyvinkin palvelee sitä hyötykäyttöä. Minun on huomattavasti tai olisi huomattavasti helpompaa hyötykäyttää eläimiä, jos mä uskoisin, että eivät ne oikeastaan mitään tunne. Ja minä olen ainut henkinen ja upea olento, mutta kaikki muut eläimet ovat täysin kyvyttömiä. Mutta tämä on tottakai olisi totta kai hyvin ongelmallinen lause, niin kuin siitä jo kuuluu. Jos mä sanoisin, no ensinnäkin se on hybristinen väite. Siinä näkyy voimakas hybris siitä, mitä ihmisyys on. Ihminen kurkottaa kohti aurinkoa. Ihminen on lähtenyt liihottelemaan tuonne kohti jumaluutta, Väittäen, että hän on parempi kuin yksikään muu olento maan päällä. Ja että koko muu maailma, koko muu elämä on luotu häntä varten. Ja jos joku yksilöihminen sanoisi näin, jos minä sanoisin, että minä ainoastaan olen Jumalan kaltainen ja minä olen oikeutettu tekemään muille mitä tahdon, koska heillä ei ole tätä samaa Jumalan kaltaisuutta. Te pitäisitte minua vakavasti häiriintyneenä, erittäin narsistisena ja ikävänä ihmisenä, jolla on Jumala-kompleksi. Miksi me ei ajatella näin silloin, kun puhutaan lajitasolla ja kollektiivisella tasolla meidän eläinkäsityksestä? Miksi olisi ok sanoa, että vain minun lajini on henkevä ja upea ja kerrassaan erinomainen, mutta kaikki muut lajit ovat täysin kyvyttömiä ja minun lajillani on oikeus hyödyntää kaikkia muita lajeja ja rajatta. Olen käyttänyt tässä termiä antropatia, joka viittaa kollektiiviseen jaettuun hyprikseen ja itsekyyteen, lajiekoismiin. Antro tuossa viittaa ihmisyyteen ja patia tunteeseen, eli se on sellaista ihmistunnetta, joka on hiukan vastaavaa kuin psykopatia olisi yksilötason psykologiassa. Mutta mä en väitä, että yksilöt olisivat psykopaattisia eläinsuhteessaan, vaan että kulttuurisesti, kollektiivisesti me kaikki otetaan jollain tasolla osaa tällaisen antropaattiseen ihmisen erinomaisuutta aika lajiekoistisella tavalla korostavaan Käsitykseen siitä, mitä ihminen on ja mitä muut eläimet ovat. Ja mä toivoisin havahtumista siihen, että tämä ei ole realistinen kuvaus, vaan tämä on nimenomaan hyvin ideologinen, tiettyjä tarpeita palveleva, lopulta aika itsekkäitäkin motiiveja palveleva käsitys, jota olisi aika purkaa ja kyseenalaistaa. No filosofi Jacques Derrida öö, väitti, viimeisinä vuosinaan, että länsimainen ajattelu on toistanut aivan liikaa vastakkainasetteluita. Ja jopa, että eläinkysymys on filosofian tärkein kysymys, koska ensimmäinen vastakkainasettelu on ihminen eläin vastakkainasettelu jonka purkaminen mullistaisi länsimaista metafysiikkaa tai ajattelua laajemmin. Ja ideana tässä nyt on se, että hyvin, mä tiedä onko Jacques Derrida teille tuttu nimi, mutta hyvin ää, vaikeaselkoisesti kirjoittava ranskalaisfilosofi 1900-luvulta, joka oli keskittynyt hyvin pitkään kielifilosofian ja kielen merkitykseen. Ja sitä kautta myös ehkä toisintanut ajatusta siitä, että vain ihminen on kyvykäs olento, ja kielellinen olento. Hän viimeisinä vuosina on havahtui siihen, että hetkinen, eihän se olekaan näin. Myös eläimet ovat hyvin kompleksisia, kukin omalla tavallaan. Ja että on merkillistä, miten me ollaan opittu erottamaan ihminen kaikista muista eläimistä ja olettamaan, että kaikki muut eläimet ovat jotain kasvotonta massaa. Vaikka siellä on mitä erilaisimpia lajeja, jotka saattaa erota toisistaan paljon enemmän kuin ihminen siitä jostakin tietystä lajista. Vaikkapa koiran ja ää, valaan välillä on paljon enemmän vaihtelua kuin ihmisen ja korillan. Miksi me siis erotetaan ihminen muista ja nähdään se kaikki muu samana? Miksi me niputetaan kaikki eläimet, hyvin hyvin erilaiset eläimet, saman sananalaisuuteen? alaisuuteen? Miten me voidaan sanoa kimalaisesta ja lepakosta ja kyykäärmeestä ja sijasta. samalla sanalla, että tuossa on eläin. Miten me voidaan käsitteellistää ne samalla tavalla. Ja kun me tehdään näin, eikö me sivuuteta se eläinkunnan moninaisuus ja samalla kadoteta se, mitä eläimyys on ja mitä oleminen on, mitä elämä on. Sen heterogeenisyys. Ja Eikö ole niin, että kun me ollaan erotettu ihminen kaikista muista eläimistä, me ollaan samalla luotu musta valkoinen todellisuuskuva, missä on myös paljon muita tämmöisiä dikotomioita, eli vastakkainasetteluita. Eli kun me ollaan päätetty, että no niin, ihminen eroaa näistä kaikista muista eläimistä, ja ne ovat kategoriassa eläinen, me olemme kategoriassa ihminen, me saatetaan samalla päättää, että mies ja nainen ovat täysin erilaisia ja mitään tekemistä keskenään. Tai että terve ja sairas ovat täysin erilaisia kategorioita. Me aletaan nähdä asiat hyvin mustavalkoisina sen sijaan, että me nähtäisiin siellä paljon sävyjä ja erilaisia erontekoja, jotka ei aina olekaan vastakkain Se, miten Derida päätyi tähän oivallukseen, oli aika herkullinen. Ää, tai se hetki on ollut herkullinen ja nyt elämään, eläinfilosofian historiaan, vaikka se on tapahtunut tuolla 90-luvulla, eli aika hiljattain. Ää, Derida katseli kissaansa, ja äkisti, hän oli alasti kylpyhuoneessa, ja näki, että kissa on siinä, katso kissaa, ja äkisti tajusi, että okei, okay, huh, toi kissa tuijottaakin mua. Ja siinä hetkessä hän ajatteli, että no, mä olen tässä ilkosillani, että pitääkö tässä peittää kehoa. Ja hämmästy sitä hetkeä, että mitä tässä nyt tapahtuu, miksi mua hävettää olla alasti kissan edessä. Ja hän jäi miettimään sitä hetkeä. Ja tajusi, että ensimmäistä kertaa elämässään hän oli ymmärtänyt, että eläin on subjekti, joka on aivan yhtä kyvykäs toimija tai aivan yhtä oleellinen toimija kuin hän itse. Eli että se kissakin tarkkailee todellisuutta aivan samalla tapaa kuin hän itse. Ja että siinä, missä hän on aina aiemmin ajatellut, että kissa kuin kissa, kissat ovat kaikki samanlaisia, kissat ovat eläimiä, ei kiinnosta, isommassa kasvoton kategoria, mielenkiinnoton kategoria. Yhtäkkiä sieltä nousikin esille tämä yksi tietty kissa, joka tuijotti häntä. Ja hänestä tuli sen kissan katseen kohta. Kohde. El eläin ei ollutkaan niin, että ihminen tekee eläimestä katseen kohteen, vaan se kissa tuijottaa ihmistä. Ja tämä Deridan sanojen mukaan mullisti hänen eläinkuvansa ja hänen filosofiansa. Ja hän päätti, että nyt hän täytyykin alkaa kirjoittamaan filosofia eläimistä. Ja se on todella kiinnostava kiinnostavaa filosofia. Mä suosittelen, sitä on suomennettu ää, pari vuotta sitten. Eli suosittelen kyllä Deridan ajattelua. Ja mä olen samaa mieltä Deridan kanssa siinä mielessä, että meidän todella täytyy purkaa tätä dualismia, koska jotta tuho loppuisi, jotta se luonnon loppu, eläinkunnan loppu ää, ja kuolema päättyisi, meidän täytyy irrottautua näistä vastakkainasetteluista. Ja se, miten tämä tehdään, tapahtuu vaikkapa niin, että me havaitaan ja tunnistetaan, että ihminen on totta kai osa luontoa ja eläinkuntaa. Joka, jotka on täynnä erityisyyttä, siis eläinkunnassa todellakin on valtavasti heterogeenisyyttä, moninaisuutta. Me ei voida ajatella eläimistä ikään kuin olisi osa jotakin samaa kasvatonta luokkaa, vaan siellä on huikeaa eriäväisyyttä. Mutta samoin on luonnossa. Oleminen on huikea moninaista ja erityisyyksien kirjo on valtava hauki, kuusi ja ihminen on kaikki itsessään ainutlaatuisia olentoja. Me ei olla samaa massaa koirien kanssa tai niiden kimalaisten kanssa tai sikojen kanssa. Me ollaan kaikki ainutlaatuisia. Ihminenkin on hyvin ainutlaatuinen. Meissä on kaikissa valtavasti erityisyyttä, mutta silti me ollaan osa samaa kokonaisuutta. Eli me ollaan silti myös hyvin samankaltaisia. Me ei olla täysin samanlaisia, vaan me ollaan välillä hyvin, hyvin erilaisia. Mutta me ollaan sama osa, tai osa samaa kokonaisuutta, me ollaan osa samaa verkostoa, meillä on sama historia ja me jaetaan todella paljon muun eläinkunnan ja luonnon kanssa. Ja tästä syystä mä ehdotan, että olisi aika puhua vastakkainasettelujen sijaan tämmöisestä moninaisholismista. Holismi tässä viittaa kokonaisuuteen, semmoinen yleinen termi vaikkapa ympäristöetiikassa. Me ollaan kaikki osa samaa kokonaisuutta ekologisesti vaikkapa. Mutta tämä kokonaisuus ei tarkoita sitä, etteikö se olisi täynnä erityisyyksiä. Eli se on hyvin moninaista, tämmöinen moninaisholismi sikäli. Olisi mun mielestä semmoinen termi, joka olisi ehkä hyvä huomioida tai keksiä joku parempi termi. Mutta tärkeintä on se, että purettaisiin niitä vastakkainasetteluja, luovuttaisiin niistä. Koska ne on epärealistisia. Ne on todella epärealistisia. Ja tälle löytyy paljon tukea tällaisen ihmisen eläimyyden tunnistamiselle ja dualismin purkamiselle löytyy paljon evidenssiä. Vaikkapa nykyiset luonnontieteet korostaa sitä, että ihminen on osa eläinkuntaa. Vaikkapa evoluutiotutkimus ja biologia, eläinten mielentutkimus ja ihmismielentutkimus, kaikki tuo esille sen, että ihminen totta vieköön on eläin. Minä olen eläin. Te kaikki olette eläimiä. Täällä eläimet nyt ovat Yhdessä tilassa. Joku voisi tehdä meistä semmoisen piipiisin luontodokumentin nytten. Miksei ihmisestä tehdä luontodokumenttia? Siihen tulisi sellainen kertoja ääni puhumaan, että tässä me nyt tarkkailemme. David Attenborough voisi olla ikkunan takana kameran kanssa, että me tarkkailemme ihmisiä tekemässä, harjoittamassa lajuminaista tarvetta puhua ja keskustella ja kuunnella ja harjoittaa uteliaisuuttaan. Me ollaan eläimiä. Ja mitä enemmän eläinten mieliä on tutkittu, sitä enemmän on tullut ilmeiseksi se, että sieltä löytyy todellakin paljon älykkyyttä ja erilaisia kognitiivisia kykyjä. Ja se on mun mielestä aina äimistyttävää. Aina kun lukee uudesta eläintutkimuksesta tai eläinten mielen tutkimuksesta, niin on, on pudota tuolilta välillä. Siellä on niin paljon kyvykkyyttä ja myös vaikkapa tuotannossa käytetyistä eläimistä on löytynyt häikäisevä määrä kyvykkyyttä. Vaikkapa kanoilla on 24 erilaista merkkiääntä, millä ne kommunikoi keskenään ja nämä on ne tunnetut merkkiäänet. Todennäköisesti siellä on paljon enemmän niitä merkkiääniä. Kanat siirtää tietoa jälkikasvulle, mikä on kulttuurin ensimmäinen askel kaikki ei olekaan lajisynnynnäistä, vaan ne opettavat jälkikasvua. Ja tästä syystä proilereilla voi olla ongelmia vaikkapa untuvikoilla, vaikkapa löytää oikeanlaista ravintoa tai syödä, koska luonnossa kanaemo opettaa untuvikkoja nokkimaan ja syömään tietynlaista ruokaa ja patistaa siihen. Ja tästä syystä untuvikkojen kuolleisuus on aika suurta, koska emo ei ole patistamassa niitä ravinnon hakuun. Tosiaan harakka on mielestäni hyvä esimerkki eläimestä, joka on läpäissyt itsetietoisuuden niin sanotun peilitestin. Ja varislinut ylipäätänsä ovat häikäisevän älykkäitä, mikä usein unohtuu. Mä tällä hetkellä kirjoitan artikkelia mun ohjattavan kanssa siitä, että miten miten luonnonvaraisia eläimiä usein kuvataan ja, ja, miten sieltä usein puuttuu viittaukset mielellisyyteen ja mitä eettisiä moraalisia seurauksia tällä on, kun se mielellisyys sivuutetaan vaikkapa tieteellisissä kuvauksissa. Ja me katsottiin esimerkiksi Riistakeskuksen eläinkuvauksia ja havaittiin, että variksesta sanotaan ensinnäkin no yleensäkin eläimistä, sanotaan elinalue, fysiologiset ominaisuudet, kuinka paljon painaa, kuinka paljon on pituutta, ravinto, lisääntyminen ja milloin niitä saa tappaa. Mut yleensä ei ole mainintaakaan niistä kognitiivisista kyvyistä, mistä meillä on jo paljon tieteellistä näyttöä. Ja variksen kohdalla niistä vajettiin täysin. Ja niiden tilalla oli lause, variksella on ruma raakunta. Mikä oli hämmästyttävää, koska varislinnut on yksi eläinkunnan älykkäin eläinluokka. Varislinnusta löytyy todella häikäisevää älykkyyttä. Linnut ylipäätänsä manifestoivat mitä kehittyneimpiä taitoja, kognitiivisia taitoja. Ja kun niiden, niitä koskevista kuvauksista jätetään tämä kaikki pois, ja sanotaan sen sijaan, että harmaa musta siiven välissä se ja se, ja ruma-raakunta, niin me kadotetaan jotain tosi oleellista siitä, että mitä se varis on ja miten me voitaisiin paremmin ymmärtää. Eläintä, eläimiä. Mutta ihmismielen tutkimus on myös tuonut esille sitä, miten paljon me ollaan lopulta eläimellisiä. Se on tuonut esille ihmisten eläimellisyyttä, koska vaikka olisi ihan ajatella, että mitä enemmän ihmismieltä tutkitaan sen selvemmäksi käyttä, me ollaan huikean henkisiä ja rationaalisia ja todella analyyttisiä, loogisia olentoja, niin tämähän ei pidä paikkaansa, vaan se suunta on juurikin toinen. Eli sitä enemmän havaitaan, että todella suuri osa meidän toiminnasta perustuu täysin tiedottomaan prosessointiin, eli meidän aivomme prosessoivat valtavasti asioita tiedottomalla tasolla. Me ei, me ei harkiten, reflektiivisesti mietitä asioita ää, suurimmassa osassa tapauksia, vaan me yksinkertaisesti toimitaan lajimme kaltaisella tavalla, biologisen organismin tavoin. Ja vaikkapa havainnot on hyvin automatisoitu asia ja Kommunikaatiokin voi olla hyvin automatisoitua. Valtaosa ihmisen moraalipäätöksistä perustuu aivan muulle kuin rationaaliselle harkinnalle. Ne perustuu tuntemuksiin, tunteisiin, kulttuurista sisäistettyihin automaattisiin reaktioihin. Eli itse asiassa lopulta hyvin pienessä osassa tapauksia ihminen ohjaa toimintaansa ja tekee päätöksiä semmoisen pohdinnan perusteella. Me halutaan ajatella, että me ollaan aina pohdittu kaikki loppuun asti, mutta itse asiassa me usein seurataan aika automaattisia toimintoja ja kulttuurista sisäistettyjä toimintamalleja. Ja tämä tuo esille sitä, että me ei olla ihan niin huikeita kuin halutaan, aivan niin henkisiä kuin toivomme. Ja paradoksi on se, että mitä enemmän me käytämme inhimillistä järkeä, sitä enemmän me huomaamme olevamme eläimiä. Eli mitä enemmän me harjoitetaan sitä pohdintaa ja reflektiota, mitä enemmän me tehdään tiedettä ja mietitään asioita kriittisesti, sen paremmin tulee esille se, että totta vieköön, totta kai me ollaan eläimiä. Eli tieteellinen kehitys tekee ihmisen eläimellisyyden yhä ilmeisemmäksi. Ja samankaltaisuuksien tunnistaminen, sen tunnistaminen, että ihminenkin on eläin ja että me jaetaan paljon muiden eläinten kanssa on eettisesti todella tärkeää, koska myös toislajinen eläin tosiaan on mielellinen olento. Ja sen tunnistamisen mukana tulee vastuu huomioida eläimet yksilöinä. Eli kun me tunnistetaan, että eläimet on mielellisiä, meidän täytyy tunnistaa se, että ne on ajattelevia, kokevia, tuntevia, päätteleviä, oppivia yksilöitä. Että Derida oli oikeassa, että se kissa tuijottaa häntä, se on subjekti. Ja meillä on näitä eläinsubjekteja kaikkialla meidän ympärillä. Minun on tosi vaikea nykyään ohittaa varislintuja. Mä oon aivan ää, todella obsessoitunut varislinnuista siksi, että. että Mä oon huomannut, että ne tarkkailee usein ja ne miettii, että mikä se Ne katsoo siis sivusilmällä totta kai ne, silloin, kun varis vaikuttaa katsova jonnekin muualle, niin tiedätte, että se itse asiassa sivusilmällä tarkkailee ehkä teitä. Ja tutkimuksesta tiedetään, että varikset oppii vaikkapa kuka ihminen on mukava, ketä kannattaa välttää, kieltä ehkä saa ruokaa, kuka on vaarallinen. Ja ne osaa tunnistaa ihmisyksilöitä varsin hyvin. Ja ne mieluusti opettelee lähiympäristön ihmisiä. Eli siellä omassa lähipuistossa olevat varislinnut saattaa päätellä teidän käyttäytymisestä, että kannattaako teitä välttää, kannattaako lähteä silloin, kun te tulette puistoon, vai kannattaako ehkä odottaa, että teiltä jää siihen ruokaa. Siellä koko ajan tapahtuu rekisteröimistä. Ja mä oon havainnut tämän omassa lähipuistossa, missä mä olen paljon, koska mä haluan olla paljon ulkona mun vanhimman 15-vuotiaan koiran kanssa, koska hän haluaa olla paljon pihalla ja mä teen paljon sitten tietokoneella läppärillä töitä puistossa. Ja mä oon tullut siihen tulokseen, että sen puiston varislinnut, ne tietää enemmän sen puiston asukkaista ja siellä liikkuvista ihmisistä kuin kukaan muu. Ja kun mä oon tämän oivaltanut, on tosi vaikea ohittaa variksia ilman, ja varislintuja muitakin, naakkoja, korpeja, ilman että muistaa tämän. Ja tosiaan tämmöinen eläimen yksilöiden tunnistaminen, se on asia, mille on paljon perusteita ja paljon syytä. Ja yksi niistä on juurikin mielellisyyden olemassaolo. Ja se, että me tunnistetaan se eläimen mielellisyys ja yksilöys, johtaa sitten myös eläinteollisuuden, turkistarhauksen, erityisesti tiettyjen metsästyksen muotojen ja muun eläinten hyötykäytön kritiikkiin, mistä sitten voi keskustella enemmän, mutta onhan se selvää, että kyllä meidän täytyy kohdella eläimiä paremmin kuin mitä nykypäivänä tapahtuu. Mutta kaiken tämän ohella, tämän samankaltaisuuden ohella, kannattaa myös muistaa se eläinten erilaisuus. Ja tämä nyt sitten loppua kohti, mä tuun puhumaan nyt eläinten erilaisuudesta ja erityisyyksistä. Niin kuin mä sanoin, me ollaan moninaisholismissa, missä on paljon samaa, mutta missä on myös sitä erilaisuutta. Ja erilaisuuden tunnistaminen on osa eläinten kunnioittamista. On tärkeää tunnistaa samankaltaisuudet. On tärkeää huomioida, että myös varis on aivan... No mä sanoisin, että varikset on mua paljon älykkäämpiä. Ei voi sanoa, että aivan yhtä älykäs, vaan mua älykkäämpiä. On hyvä tunnistaa, että oma koira on älykäs. Viimeisin Tutkimustulos, mistä varmaan kaikki on kuullut, on se, että koirat, koirat erittää lisää kyynelnestettä silloin, kun omistaja tulee kotiin. Mikä on oksitosiinin erittämisen yksi merkki. Eli koira kokee syvää rakkautta, kun omistaja tulee takaisin. Ja tämän tutkimustuloksen luettua, niin aloin sitten totta kai heti jo eilen töistä palattua niin tarkkailla koirien silmiä, että, ahaa, että näkyykö <tosikin> siellä lainkaan lisääntynyt kosteutta. Näkyyhän siellä. Sitten mä tajusin, että niin, että onhan, onhan siellä niin, kuin, niin se selitti tämä tutkimus sitä, mikä on aiemminkin vaikuttanut semmoiselta yleiseltä asialta, että ne silmät ovat vähän kosteammat koirilla, kun tulee kotiin. Mutta mä en ollut ajatellut, että siinä olisi mitään kausaaliyhteyttä. Mutta tällaisten pienten uusien tietojen, mitkä voi olla välillä hauskoja, välillä koskettavia, välillä vaan huikean hämmästyttäviä riippuen tapauksesta, näiden kautta me tosiaan saadaan lisää tietoa samankaltaisuuksista. Ja se lisää kunnioitusta eläimiä kohtaan. Ja on hyvin tärkeää, että kulttuurissa ja mediassa puhuttaisiin enemmän eläinten mielenkyvyistä ja kognitiosta ja kaikenlaisista taidoista, mitkä meiltä helposti unohtuu. Koska eläimet on paljon enemmän kuin me ollaan haluttu ajatella, toislaiset eläimet. Eli samankaltaisuuden tunnistaminen on tärkeää, mutta myös erilaisuuden tunnistaminen on ehdottoman oleellista. Muuten me tehdään eläimistä pieniä ihmisiä, vaaditaan niitä olemaan kuten me. Ja on tärkeää havaita, että siellä on paljon semmoista, mitä on hyvin vaikea käsittää ja mikä on jopa Omituista. Ja yksi väite onkin, että luonnon ja eläinten kunnioitus vaatii paitsi erilaisuuden, jopa omituisuuden tunnistamista ja havaitsemista. Se John Passmore, jonka mä mainitsin tuossa ihan alussa, on korostanut sitä, että luonto ja eläinkunta on täynnä ihmeellisiä asioita ja olentoja ja ilmiöitä. Luonto ja eläinkunta on tosiaan, se pursuaa niitä merkillisimpiä olentoja. Ajatelkaa Tursasta, vaikkapa. Miten omituinen olento. Luonto on täynnä omituisuutta. Eläinkunnassa on todella paljon erityisyyksiä. Ja ihmismieli ei yllä luonnon ja eläinkunnan täydelliseen hahmottamiseen. Me ei pystytä ymmärtämään sitä kaikkea. Se kaikki ei muistuta meitä. Se kaikki ei ole, ole ihmisen kaltaista. Osa siitä on täysin tuntematonta, aivan mahdottoman merkillistä. Sellaista, mikä ylittää ihmislogiikan, mitä me ei pystytä tieteellisesti vielä käsittämään. Ja Päsmoorin ajatuksena on, että tämä johtaa luonnon ja eläinten tietynlaisen pyhyyden tunnistamiseen. Ja hän ei tässä puhu uskonnollisesta pyhyydestä, vaan pyhyyden tunteesta asiana, mikä voi olla täysin sekulaari. Ja liittyä yksinkertaisesti siihen, että havaitaan, että tuolla on jotain käsittämätöntä, mikä on meitä suurempaa. Ja tällainen erityisyydestä ja erilaisuudesta ja merkillisyydestä kumpuava pyhyyden kokemus voisi myös johtaa itseisarvon tunnistamiseen. Eli siihen, että havaitaan, että hyvänen aika totta kai vaikkapa tursaalla, mustekalalla on itseisarvoa. Tai totta kai metsällä on itseisarvoa. Tämä pyhyys on asia, mikä on ollut luultavasti ihmislajin historiassa hyvin pitkään ominais, yksi ominaistunne. Me tiedetään, että animistisissa kulttuureissa on paljonkin nähty pyhyyttä luonnossa. Myös suomalais-ukrilaisissa perinteissä on nähty pyhyyksiä erilaisissa eläimissä ja luonnon paikoissa. Mutta tämä pyhyys on kadonnut modernista teollistuneesta yhteiskunnasta. Ja Päsmorin mukaan se on sääli, koska sen mukana menee helposti myös taito havaita itseisarvoa ja merkillisyyttä, mitkä liittyy toisiinsa muussa eläinkunnassa. Mitäs jos me ajateltaisiin Tursaasta, että siinä tai hänessä onkin jotain pyhää? Pääsmor Kannustaa meitä ei-inhimillisen erityisyyden havaitsemiseen ja sen edessä pysähtymiseen. Ja samaa korostan minä. Meidän kannattaisi pysähtyä näiden hyvin merkillisten olentojen edessä. Mietitään nyt tätä mustekalaa. Mä käytän usein mustekalaa esimerkkinä, koska siitä on nyt viime vuosina tullut niin paljon uutta ää, tietoa ja uusia hypoteeseja. Ja yksi tieto on se, että näissä lonkeroissa on neuroneja, eli että mustekalan aivot ovat koko sen kehossa. Ja yksi hypoteesi on se, että kukin niistä lonkerosta on kenties omanlaisensa persoona. Eli että mustekalassa on monta yksilöä psykologisesti. Ja se selittäisi sitä, miten hämmästyttävän nopeasti mustekala pystyy päättelemään. Siis mustekalan päättelykyky on huikea verrattuna ihmisen päättelykykyyn. Mustekalat pystyy myös hyvin tätä myötä hyvin, ehkä niin traagisellakin tavalla, komplekseihin päätelmiin. Ne vaikkapa pystyy pakenemaan tutkimuslaboratorioista tavalla, mikä on aiheuttanut hämminkiä tutkijoissa. Eli ne on pystyneet avaamaan monimutkaisia tämmöisiä altaita ja niiden avausmekanismeja ja pakenemaan ja pitkin. Ja vaikka miten, sen takia mustekalan vankeudessa pitäminen on hyvin vaikea. Mutta mikä oleellisinta, me tiedetään, että tässä tosiaan on olento, jonka mieli rakentuu fysiologisesti hyvin eri tavalla kuin meidän oma mielemme ja on todennäköisesti myös kokemuksellisesti hyvin erilainen. Mitä jos meillä olisi neuronit koko kehossa? Mitä jos sen sijaan, että meillä olisi se tuntu, että me sijaitaan täällä päässä, niin meillä olisi tuntu siitä, että me sijaitaan meidän käsissä tai jaloissa? Ja mitä jos mun kädet olisi erilaisia persoonia, mun jalat kaikki, ja ne yhdessä sitten kokoustaisi siitä, että miten nyt kannattaisi toimia, välähdyksen nopeasti kävi semmoista päättelyä, läpi kollektiivista päättelyä. On erittäin todennäköistä, että mustekaloissa on kognitiivisia kykyjä ja tuntemuksia, mitkä ylittää ihmisen käsityskyvyn. Siis me ei pystytä ymmärtämään mustekalaa. Ja sen takia olisi hyvä pysähtyä näiden olentojen edessä ja miettiä, että mitä kummaa täällä tapahtuu? Mitä kummaa nämä ovat? Miettiä näitä mustekaloja, niiden tapaa havaita maailma ja olla tässä maailmassa. Ja tosiaan siis pysähtyä hämmästelemään. Ja sen seurauksena voisi herätä sellaisia pyhyydenkin kokemuksia. Tai ainakin välitön itseisarvon tunnistaminen. Mun mielestä on hyvin surullista, että nyt mustekaloa Mustekaloja aiotaan alkaa tai jo on jo aloitettu ää, tuottamaan eläinteollisuuden tarpeisiin. Eli siis on olemassa jo mustekalafarmeja ja siitä halutaan tehdä teollista toimintaa. Mustekkalan tappaminen on valtava kärsimysnäytelmä juuri siksi, että se hermostonin on kompleksi se on koko kehossa. Ihmisen voi tappaa nopeasti tuhamalla aivot, mutta Monien selkärangattomien kohdalla se tappaminen ei olekaan niin helppoa. Se on todella vaikeaa. Tämä pätee myös äyriäisiin vaikkapa. Mutta mustekala on erityisen vaikea tapettava. Niin se, että tällaisia, siis kivuttomasti, ja että se, että tällaisia valtavan taidokkaita, kognitiivisesti taidokkaita olentoja, jotka on kertakaikkiaan ihmeellisiä. Halutaan alkaa Tuottamaan teollisuuden tarpeisiin. Mun mielestä kertoo siitä, että ihminen ei nyt ole ihan niin huikea. Että itse asiassa meillä on paljon hävettävää tämän mustekalan edessä. Että kumpi laji silloin on se, joka on se kehittyneempi? No, filosofi Cora Diamond on puhunut siitä, että me tarvitaan ihmetystä eläinkunnan moninaisuuden tai heterogeenisyyden edessä. Eli me tarvitaan tätä hämmästelyä ja ihmetystä, myös niitä pyhyyden kokemuksia. Tässä on häneltä sitaatti, mistä mä pidän, mä usein tämän luen. On mykistävä ja uskomatonta, että maailmassa on niin kaltaisia ja silti niin erilaisia olentoja, jotka ovat sekä hämmästyttävän kyvykkäitä olemaan seuralaisiamme, että käsittämättömän etäisiä. Eli on mykistävä ja uskomatonta, että maailmassa on niin samankaltaisia olentoja, jotka pystyvät olemaan jopa meidän seuralaisia, mutta jotka silti on niin käsittämättömän erilaisia. Ja tässä lauseessa kiteytyy juuri se moninaisholismi, se, että meissä on niin paljon samaa, joka tekee siitä dualistisesta ihmiskäsityksestä mahdottoman ja vastakkainasetteluista mahdottoman. Mutta samalla on valtavasti erilaisuuksia, erilaisuuksien kirjoa, joka on käsittämätöntä, tai siis erilaisuutta, mikä on käsittämätöntä. Mitä on olla mehiläinen? Me tiedetään, että mehiläisetkin kommunikoi keskenään hyvin tehokkaasti, ne kertoo sijainteja toisilleen tanssimalla tai tekemällä lentotanssikuvioita. Ne pystyy päättelemään toisen tanssin ilmaisemista koordinaateista, missä mesi sijaitsee, missä on meheviä kukkia, mutta myös sen, että voiko se tanssia olla tosiaan oikeassa. Eli, eli on havaittu, että jos kokeessa annetaan mettä vaikkapa keskellä järveä veneessä. Ja sitten se mehiläinen menee takaisin pesälle ja sanoo, että hei, tuolla ja tuolla on nyt tosi paljon kukkia kannattaa mennä. Muut ei mene, koska ne ajattelee, että mitä se on keskellä järveä, ja se on mahdollista. Eli mehiläiset päättelee paljon. Ja ne näkee todell todennäköisesti todellisuuden hyvin eri tavalla ihan visuaalisesti, mutta toki aistimellisesti Maailma on niille aivan eri. Ja sitten taas koirien esivanhemmat sudet, jotka päihittää koirat päättelykyvyssä mennen tullen. Ja jotka on antaneet meille tämän ihmisen parhaan ystävän. Minkälaista on olla susi? Minkälaista on olla mehiläinen? Minkälaista on olla se mustekala? Tai minkälaista on olla se Puiston varis tai kyyhky tai siili tai kala. Näitä asioita kannattaa miettiä, niiden äärelle kannattaa ehdottomasti aina silloin tällöin pysähtyä. Me tehdään sitä aivan liian vähän. Ihan lopuksi mä vielä mainitsen tämmöisen termin subspeciae joka viittaa tietoisuuteen ikuisuuden näkökulmasta. Ja se on semmoinen vanha filosofinen termi, jolla tarkoitetaan sitä, että välillä meidän on hyvä siirtyä ainakin mielikuvatasolla pois omasta minäkeskeisestä ekostamme ja miettiä asioita ikään kuin me oltaisiin ikuisuuden näkökulmassa, niin kuin me oltaisiin kaikkeuden näkökulmassa. Eli ekoismi jää silloin hetkeksi sivuun. Ja vaikkapa hyvin tunnettu filosofi Ludwig Wittgenstein totesi, että tämä subspesiaaternitaattis mahdollistaa eettistä ymmärrystä. Eli vain silloin kun me tehdään tämä mielikuvaharjoitus, että me tarkastellaan asioita kaikkiuden näkökulmasta, me ymmärretään mitä hyvä elämä on tai mikä on oikein. Ja yksi tapa päästä tähän subspesiaaterin taattistilaan on se, että me ei enää mietitäkään, otetaan tämmöinen esimerkki kahden eri kysymyksen välillä. Me ei enää mietitäkään sitä, miksi maailma on, eli ei mietitä, että mistä maailma on tullut ja mitä, mitä tapahtui, oliko Big Bang vai, ja, ja mitä universumille tulee tapahtumaan. Se on kyllä kiinnostava kysymys, mutta mitä jos me vaan hämmästeltäisiin sitä, että maailma on? Ja tämä on se toinen kysymys. Miten onkin merkillistä, että maailma on? On kiinnostavaa miettiä, mistä se tulee ja mistä se koostuu, mutta välillä on hyvä vaan hämmästellä, että on korppeja, että on tämä tellus, millä me ollaan että on sikoja että on niitä mehiläisiä ja susia että on ihmisiä tällaisia ihmisapinoita suurten ihmisapinoiden kategoriassa olevia homosapiensin edustajia mitä jos me hämmästeltäisiin sitä että eläimiä on Se auttaa myös sen pohtimisessa, miten se eläin kokee maailman ja sitä kautta johtaa eettiseen ymmärrykseen. Ja mä itse toivoisin yhä enemmän tämmöistä hämmästelyä. Siis sitä, että mietitään, miten se eläin kokee maailman ja että hämmästellään sitä, että vau, täällä on näin huikeita olentoja. Ja monet niistä on ihan arkisia. Todellakin ne puiston linnut tai lokit. Se kodin koira tai kissa tai sisälle tuleva perhonen tai mehiläinen. Sellaiset eläimet, mitä me yleisesti nähdään, niitä tai heitä voi myös hämmästellä ja ehkä erityisesti heitä pitää hämmästellä, koska he ovat meidän lähellä ja heiltä me voidaan oppia kaikkein eniten tätä taitoa. Miettiä, että eläimiä on. Ja eläinten kohtaaminen tällaisen ihmetyksen kautta tosiaan parhaimmillaan johtaa eettisiin oivalluksiin ja eettiseen heräämiseen. Ja koska ollaan taidemuseossa, niin mä korostan sitä, että tässä taiteella voi olla keskeinen rooli. Se Cora Diamond vaikkapa painotti sitä, että juurikin taiteiden kautta voi saada ihmisiä ymmärtämään. Eläimyyttä ja eläimellisyyttä ja eläinten moraalista arvoa. Ja minä olen ihan samaa mieltä. Ja taiteet on todella hyvä keino pysäyttää ihminen. Kyseenalaistamaan ja hämmästelemään ja tunnustelemaan sitä, mistä tämä oleminen koostuu. Hämmästelemään sitä, että merimetsoja on. Meidän pitäisi hämmästellä sitä että niin erikoisia lintuja on. Eikö se ole hyvä asia? Eikö maailma olisi köyhempi ilman merimetsoja? Mä väitän, että paras osa ihmisyyttä on taito huomioida myös toislaisten kanssa elollisten, toislaisten eläinten itseisarvo. Moraalinen toimijuus on nimittäin osa ihmisen erityisyyttä. Se on meidän lajiominainen taipumuksemme. Usein ihmiset sanoo, kun puhutaan eläinetiikasta, että miksi meidän täytyisi miettiä eläimiä eettisesti. Te eivät, eivät eläimetkään mieti eettisiä kysymyksiä. Se on hyvin omituinen kysymys, koska tämä moraalinen harkinta on meissä oleva taito ja me tehdään kunniaa myös ihmisyydelle silloin, kun me toteutetaan sitä. Jos me sen sijaan vaan luovuttaisiin moraalisesta taidokkuudesta ja moraalisesta harkinnasta, me kadotetaan ihmisyys ja inhimillisyys. Ja moraalinen ulottaminen, moraalisen huomion ulottaminen myös muihin lajeihin on merkki meidän omasta inhimillisyydestä. Eli me tehdään silloin kunniaa paitsi niille muille lajeille myös omallemme. Tähän on hieno taito ja hieno kyky. Ja meidän olisi nyt aika alkaa ulottamaan huomiotamme myös tosiaan muiden eläinten hyvää. Miettimään, miten muut eläimet tällä planeetalla voivat. Ja tämä kaikki alkaa kysymyksestä, muistammeko me alkuperämme. Eli niin kauan kuin me oletetaan, että me ollaan täysin erilaisia muuhun eläinkuntaan verrattuna, niin kauan kuin me mennään sinne dualistiseen ihmiskäsitykseen, me ollaan sokeita tälle kaikelle. Me ei pystytä hämmästelemään, me ei pystytä ihmettelemään, me ei pystytä huomioimaan eettisesti, me ei pystytä tunnistamaan moninaisuutta eläinkunnassa. Eli kaikki alkaa siitä, että me havaitaan se oma eläimellisyys. Ei enää tavoitella aurinkoa, vaan kapsahdetaan tänne maan päälle. Ja huomataan, että me eletään tällä huikealla planeetalla, missä on niin paljon rikkautta, lajirikkautta ja eläinrikkautta, eläinten mielellisyyden moninaisuutta. Ja silloin me saatetaan viimein alkaa pysähtymään se rikkauden edessä, hämmästelemään sitä ja kunnioittamaan sitä. Kohtelemaan muita eläimiä huomattavasti paremmin. Mä kiitän teitä kuuntelemisesta. Tässä vielä joitain olentoja, joiden, joiden edessä voi pysähtyä. Mun oma suosikki näistä on tuo kettu. Mun lähellä asuu paljon sitikettuja ja, ja, jo lapsuudesta asti ketut on olleet mulle läheisiä olentoja. Todella nokkelia tyyppejä. Ja varsinkin sitiketut, jotka on välillä röyhkeänkin rohkeita eikä piittaa koirista, vaan tulevat sopivan etäisyyden päähän. Tietään, että koirat eivät pääse hihnasta irti, niin Tuijottelemaan ja vähän ehkä härnäämäänkin ja katsomaan, että löytyisikö jotain herkkuja tuolta ihmiseltä. Ja... Eihän tämmöisten olentojen edessä voi muuta kuin ihailla. Hyvänen aika, se on niin kuin se deridaan kissa. Se on se subjekti, joka katsoo meitä. Ja tällaisten ed eläinten edessä voi tosiaan pysähtyä. Ja sitä mä toivon, koska se johtaa sitten meidän kaikkien hyvän kasvuun. Tässä vielä pari viimeistä kirjaa, missä mä puhun näistä aiheista. Niitä kirjoja on myös muita. Ja lisätietoja löytyy mun nettisivulta vaikkapa. Mulla on semmoinen blogi, mitä mä tosin en ole enää aktiivisesti kirjoittanut, koska kirjoitan enemmän someen nykyään eläinaiheisia postauksia, mutta siellä on lista mun julkaisuista. Eli jos jotain kiinnostaa se filosofinen, akateeminen työ, mitä mä teen, niin siellä on artikkeleista listaus, mutta myös lista kirjoista. Ja tässä tosiaan kaksi tämmöistä esimerkkiä viimeaikaisista kirjoista. Ja tosiaan kiitän teitä ja kehotan kaikkia hämmästelemään eläimiä. Ja nyt on vielä aika ehkä kysymyksille. Joo. Pitäisikö sun ottaa Joo. toi Ihan tää vaan sun ääni sit tulee. Joo. Mulla on kysymys, jota mä miettinyt paljon. Ja tuosta sun loppupuheenvuorosta tuli mieleen, että mitä ajattelet, että onko eläimillä moraalia? Hmm. Tosi hyvä kysymys. Ää, sitä, se on semmoinen, mitä mä en ole itse tutkinut, mutta mä tiedän, että sitä on alettu nyt viimein filosofia, selän filosofiassa pohtimaan tarkemmin. Mä olen itse tottunut siihen oletukseen, että elämistä löytyy esimoraalisia kykyjä. Ää, vaikkapa rotilta löytyy ää, semmoista affektiivista empatiaa, eli tunnet ja tunnetarttuvuutta ja siitä vielä kehittyneempää taitoa ymmärtää toisen hätä. Ja kokeissa rotat vaikkapa auttaa pulassa olevia lajitovereitaan ja luopuu jopa ruoka ää, ruoka tuota herkuista auttaakseen niitä, niitä pinteessä olevia kavereita. Ja tällaisia empatian merkkejä löytyy monista lajeista, myös koirista. Ja on havaittu, että, et, ja koira vaan osoittaa sitä eri tavalla kuin ihminen, mutta on havaittu, että koke, koetilanteessa, missä ää, vanhempi teeskentelee taaperolle, että hänen polveensa sattuu. Se taapero tulee osoittaa vähemmän todennäköisesti empatiamerkkejä kuin jos omistaja teeskentelee koiralle, että hänen polveensa sattuu. Ja tämä näkyy siten, että, että se koira osoittaa hätää, että se stressaantuu. Ja, ja koirasta tulee levoton silloin, kun omistaja osoittaa tosiaan merkkiä kivusta tai surusta tai muusta. Mutta taapero saattaa ajatella, että minä leikin tässä balikoilla. Eli semmoista äh, empatiaa tosiaan löytyy paljon eläinkunnasta. Ja sitä on sitten pidetty esimoraalisena kykynä ja yhtenä moraalin komponenttina, semmoisena osatekijänä. Mutta perinteisesti on ajateltu, että moraalin tarvitaan myös niin sanottua toisen asteen moraaliharkinta, eli kykyä. Ei ainoastaan kokea empatiaa, vaan miettiä, että pitäisikö minun kokea empatiaa. Ja se saattaa sitten erottaa ihmisiä monista muista eläimistä, mutta tätäkin on alettu kyseenalaistamaan. Ja me tiedän, että on nyt joitain eläinfilosofia, jotka ajattelevat että eläimet voi olla erilaisia moraalitoimijoita. Et meidän ei enää pidä ajatella, että se moraalitoimijuus on aina samankaltaista ja vain ihmisen, ihmisen tota, mukaista, vaan se voi saada erilaisia variaatioita. Joo, mutta hyvä kysymys. Onko muita kysymyksiä? Tämä ei ole varsinainen kysymys, mutta sinua kuunnellessani niin tota, ajattelin, että miksi filosofi Derrida otti kissan, jos ei hän niin kuin, oppinut tunnistamaan kuin vasta silloin alastomana ollessaan, että siinä on jotain inhimillistä. Hmm. Jaa. hyvä kysymys. Ja mun mielestä toi kysymys on hyvä siltä, että mehän usein lähestytään lemmikkieläimiä aika mekaanisesti niin, että me ajatellaan, että siitä saa vaikkapa jotain hyötyä siitä lemmikkieläimestä. Ja siis välineellistä lähestytään niitä. Ja että se otetaan harrastuksen vuoksi tai lenkkiseuraksi tai ihan vaan, jotta kotona olisi kissa. Että se on esteettisesti kiva tai, tai muillakin on kissoja tai mitä ikinä. Että se voi se syy olla liiankin usein jotain muuta kuin se, että meillä olisi kiinnostus eläinten mieltä ja näkökulmaa kohtaan. Ja että me jo lähtökohtaisesti tiedettäisiin, että eläinkin on mielellinen subjekti. Koska ehkä se on teoreettisella tasolla meille lemmikkieläimistä tuttua. Et me ajatellaan, että kyllä koirat on älykkäitä tai kissat on älykkäitä. Me saatetaan se tietää abstraktisti, mutta meidän käytännön teoissa me ei noudateta tätä tietoa. Eli silloin se koira saa viiden minuutin pissalenkit ja kissalla on hirveän tylsää sisällä. Ja kukaan ei virikkeellistä näiden eläinten elämää. Tai mieti, että mitä heille kuuluu sinä päivänä. Miten se eläin on voinut tiettynä päivänä tai viikkona. Mitä niiden elämään kuuluu. Ja jos me todella ajatellaan, että ne kissat on subjekteja, niin silloin jo lähtökohtaisesti näiden kysymysten tulisi tulla sen tiedostamisen mukana. Mutta koska ne usein puuttuu, niin me myös ei tiedosteta sitä, että kissa on subjekti. Tuleeko lisää kysyttävää mieleen? Jos ei tule, niin sitten tota, kiitämme tästä esityksestä. Mä olen ainakin ihan varma, että kun mä menen kotiin, niin mä tulen hämmästelemään koiraani vielä enemmän ja tulen olemaan vielä varmempi siitä, että hän tuntee minut kaikkein parhaiten kuin kukaan tässä maailmassa. kiva. Ja kannattaa tarkkailla, että vetistyvätkö ne silmät. Tämä on totta, mä unohdin, mä luin tämän saman jutun, mutta nyt pitää heti katsoa, kun menee kotiin. Kyllä. Kiitos.